Moi kaikille! Ajattelin nyt tehdä tämmöisen videon, kun en ole tämmöistä vielä kokeillut. Tänään meillä on ollut taas vauhti aamupäivä. Käytiin ekaksi Muskarissa ja siellä oli vähän kanssa jumppaa. Niin päästään hulivilli vähän liikkuu, kun muuten se saattaa kyllästyä, jos pitäisi istua paikalla puoli tuntia. Sitten me käytiin äsken jumpossa vähän kaupoilla. Mutta tällä kertaa me ei ostettu Lilianille muuta kuin tämmöiset hienot aurinkolaiset. Näin. Piti ostaa nyt jonkunlaiset, kun tuolla paistaa niin kirkas aurinko. Ja sit mä ostin itselleni myös tämmöiset mustat tyylikkäät. Lilian haluaisi laittaa ne päälle kanssa. Sitten mä ostin itselleni pari kevätmekkoa. Ja nyt me sitten odotellaan, että Kimmo tulee takas kotiin. Ja sitten me varmaan jatketaan meidän pienimuotoista keittiöprojektia, josta kuulette lisää sitten varmaan tämän viikon aikana. Ei kai mulla muuta, eikä Lilianilläkään varmaan sen kummempaa asiaa. Onko? Sanot sä hei hei? Hei hei!